4.3. noin kello 16 tulimme kaupasta pihalle ja huomasin renkaamme tyhjentyneen. Vastapäiseltä huoltoasemalta onneksi sain äkkiä ilmanpaineet täyteen ja noin 4 kilometrin päässä olevalla rengasliikkeellä oli aikaa vielä korjata tämä meidän renkaamme. Sinne on suvalla kertymää tullut tonne. Ja se on sitten, mitä se silloin tekee, sanopas? Se niinku hapettuu sieltä ja sitten niin se alkaa vuotaa, kun sinne tulee rako. Joo. Ja se oli syynä, että meillä vuoti renkas. Muissakin. Joo, nyt sinne lisätään sitten tuollaan kunnollinen metallinen venttiili. Muissa renkaissa olikin tuommoinen jostain syystä sitten tähän yhteikkeessä jäänyt vähän huonompi venttiili sitten. Niin tämän pitäisi kestää vähän. Kestääkö tämä nyt paremmin sitä suolaa sitten? No joo, kyllä tämä niinku pidemmällä ajanjaksolla kyllä. Se kestää niinku sitten sitä vääntöä esimerkiksi siihen, kun rengasta asennetaan, niin se kestää sitä vääntöä vähän paremmin. Joo. Nyt on puhdistuttu tuo paikka ja aletaan asentaa uutta venttiiliä. Tällainen venttiilivuotohan ei varmaan osu kovin monin kohdalle, mutta tämä on aika yleistäkin varmaan alumiinivanteilla, kun ajellaan suolaisilla teillä. Tämähän on helppo silleen havaita, että ottaa vähän saippua vettä johonkin sumuteen pulloon ja puhaltelee sitä vähän tuonne venttiilijuureen, niin jos se siellä kuplii, niin silloin on siellä venttiilijuuressa se vuoto. Yleensä sitä vuotoa haetaan tuosta venttiilin päältä ottamalla tulppa irti ja sylkäisemällä. Kohta on enää kova ajoa vaille. Omentilla vielä vähän lisäkiristyksiä. Nythän se on tää ikävin puoli edessä, kun joutuu maksamaankin tän lystin, mutta kyllähän tästä palvelusta jo mielellään maksaakin. Siellähän meillä sitten uusi rengas on alla. Lähdetään tällä kurakelilla jatkaa kotimatkaa. Valinta renkaalle. Paljon kiitoksia hyvästä ja nopeasta palvelusta.